Toinen asia, millä me tehdään tietysti on puretaan sen tyyppistä lainsäädäntöä, joka estää startuppien toiminnan ja siinä pyritään viemään asioita eteenpäin. Ehkä viimeisin on joukkorahoituslaki, joka helpottaa vaikkapa startuppien rahoitusta ja siitä on itse valtiovarainministerinä vastannut, koska kyllä startuppit on aina Suomen tulevaisuus. Viisas yritys siis oppii, missä kohtaa kannattaa startupin kanssa toimia ja missä kannattaa omaksua heidän tapojaan. Ja toisaalta se, että muistaa aina, että mitkä on omat vahvuudet.